Helsingin kaupungilla on tavoitteena hiilineutraalius 2030, eli haluamme muodostaa kestäviä kulkumuotoja. Meillä oli urakassa vähäpäästöisen vaatimukset ja näiden lisäksi oli sähköisten työkoneiden vaatimukset. Tavoiteltiin 8,5 tonnin työkonetta, mutta sitten laitoimme bonuksen, että jos löytyisi suurempia kaivinkoneita, ja se osoittaa, että voimme jatkossa vaatia urakoissa myös lisää sähköisiä työkoneita suuremmassa kokoluokassa. Helsingin kaupunki kuuluu Green Deal-sitoumukseen päästöttömien työmaiden osalta. Päästöttömät työmaat Green Deal on vapaaehtoinen sopimus ympäristöministeriön ja julkisten hankkijoiden välillä. Sopimus tähtää työkoneiden ja työmaiden päästöjen vähennyksiin vuoteen 2030 ulottuvalla jaksolla. Näitä hankkeita tullaan myöhemmässä vaiheessa toteuttamaan sähkökoneilla. Ja tämä on nyt ensimmäinen keskikokoinen kaivinkone. Ja varmasti näitä tullaan tulevaisuudessa niin tavalla tai toisella hankkimaan lisää. Että kyllä tämä vaan niin tulevaisuutta on tämä sähköistyminen. So what we see, we will bring the solutions, but it's only by working together that we can make this way of working the new normal, and by that address the climate challenge for real. Itse kannustan kaikkia kaupunkeja lähtemään kokeilemaan. Markkinoille niitä on, niin ei muuta kuin kokeilemaan.